Sami, ota vaan kantoa, niin lähetään. No niin, nyt me ruvetaan lähteen sitten. Marssimaan. Joo, ei nostaa. Tää tuli aika lämmin kyllä. Oli kyllä. Pakki silti hyvä olla. Onko sit voi ruveta sataan, että... Miks hänne tuli? Sano on koiran tässä onneen, se on sairassa koirassa. Täältä se lähtee. Joo, lähdetään tonne käteni osoittamaan suunta Aleksanterin katua kohti eduskuntataloa. Mennään molemmilla puolin vaikka jalkakäytäviä, pitäkää ääntä. Kyllähän me ollaan täällä tukemassa suomalaisia erittäin ammattitaitoisia sairaanhoitajia, lähihoitajia, kaikkia sote-henkilöstöä. Ja meidän viesti on helsinkiläisille ja suomalaisille. Terveyshoitajat töihin! Terveyshoitajat töihin! Johtaja Laakso töihin! Joutuu
pakotettiin keskitysleirin lääkekokeisiin. Ja siksi nykyinen hallitus on fasistinen hallitus, joka tulee kumoton välittömästi. 48A! Fasistit piikittää! Koko ajan, jos teillä on hyviä huudatuksia, jos teillä on joku oma hyvä sanoma, minkä takia olette tulleet tälle marssille ja mielenosoitukselle, joka nimi on Worldwide Demonstration 9.1. Terveet hoitajat töihin! Terveet hoitajat töihin!
aina mielellään töihin, kunhan tämä sairas pakkopiikityslaki 48a poistetaan ja heidän työolonsa laittaa kuntoon. Me olemme nähneet, mitä nyt on tapahtumassa. Hoitajat on lähtenyt taistelemaan hyvien työolojen puolesta, riittävien resurssien puolesta, asiallisen palkan puolesta. Ja me olemme täysin hoitajia tukemassa tässä mielenilmauksessamme. Mennäänkö sieltä? Mennään jo sieltä, ehkä paremmin. Joo, tulkaa tästä pyöräkaistaa pitkin. Ja osoitetaan tukemme hoitajille. Hoitajien työolot kuntoon! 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 Hyvä palkka hyvästä työstä! Kuka sen otti? Jes! Tulkaa koki muutkin huudattamaan tänne! Vielä on matkaa jäljellä! Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja mun kiuru kirkkaudessa soittaa kuin itse taivaahan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnyin maa. Oi nouse Suomi, nosta korkealle, pääste peleimä suurten muistojen. Oi nouse Suomi, näytit maailmalle, sä että karkoitit orjuuden. Ja että taipunut sä sorron alle, on aamus alkanut, oi synnyin maa. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en avistanut mitä aamu tuoti tullessaan. Meillä oli metsään tullut julmat tykkipatteri, evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Älkää unohtako tätä evakon laulua. Älkää unohtako, että tämä maa on taisteltu verellä itsenäiseksi ja hyvinvointi rakennettu. Se mitä me nyt nähdään. Vähän tyytyväiset meidän isoäidit ja isoisät on tämän maan rakentanut. Tämä maa on suomalaisten. Pidetään se suomalaisilla ja meidän perusoikeudet kasassa. Joo, vedetään vapaasti. Okei, yleisön pyydöstä, vapauden puolesta! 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 Ja todellakin,
Mutta mikä? Vihervasemmistohallitus! Vasemmisto, joka yleensä on työntekijöiden oikeuksien puolella, yleensä on ihmisoikeuksien puolella, yleensä on kaiken hyvän puolella ja pahaa vastaan, on tehnyt Suomen kansalle enemmän pahaa kuin yksikään hallitus tätä ennen. Valtavat 10 miljardin talousepäselvyydet, velkaantuminen, järkyttävät pakkolait koronan takia, ulkona liikkumiskielto ja Uudenmaan saartoja, ihmisten työ- ja toimeentulon estämistä, pienten ja keskisuurten yritysten tuhoamista, ravintola-ala, kulttuuriala, kaikki tuhottu vihervasemmistohallituksen toimesta. Onko täällä vastamiekkari? Te ette voi enää uskoa, te ette voi enää äänestää näitä hyviä puolueita, suvaitsevaisia puolueita, jotka laativat lain 48a, jolla sote-henkilöstö pakotetaan ottamaan kokeellisia piikkejä, lääkekokeeseen osallistuminen sen takia, että vai saa tehdä työtään. Suomi! Meidän Suomi! Sanoma on... Suomi! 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 48a! Fasistit piikittää! Fasistit piikittää! 48a! 48a! Fasistit piikittää! Fasistit piikittää! 48a! 48a! Fasistit piikittää! Fasistit piikittää! Ja vielä tähän lappaan positiivisuutta! Minkä puolesta me olemme? Me olemme vapauden puolesta! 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 Mä syntymästä haupan saakka tanssi. Joskus kompastutaan joku vähän useammin. Niin kuin Niina sanoo silti tätä upeeksi. Se on kun mulla prinsessa niin viimaa sanota folio sormus enemmän kuin kulta sekä timanteja. Tuijotin mun puhelinten tajunnut et miten ruutosti mut meni ohi tärkeintä infoa. Mä mietin järkevää siirtoa mut tätä poska määrä ei just pakkeesta siivoo. Koitan olla positiivinen mut on tosi kriitinen. Ja ne sanoo ettei kaikki kelat sovi biisille. No ne tuntuu mun saiket on itseeni vaikka siit vituutu kaikki. Ei kun nyt rauhallinen on EU. Joku maailman puolesta se taipuu. Ja valvon pimeydessä kunnes rauhallippu liuhu. Unelmoidaan kaikki ennalleen. Maailma piti loppu joskus 70-luvulla, sit sen piti loppu vielä 2000-luvulla. Ja nyt ne sanoo, et se loppuu taas, katon aurinkoon ja pleha päähäni vaan. Ja mä näen, et se nousee taas huomenna, vielä tulee päivä, kun pitää kohdata tuolla.
juonella. Ja siksi mä elän täällä selkä suorana. En todellakaan kuole mikään instasi luorana. Panokset kovenee, siksi pitää pysyä kovana. Tämä planeetta on meidän, niin pidetään se omana. Ne koittaa meitä jakaa, oikein ja vasen, mutta ei